Täällä on Emil ja Liku. Eli, missä se on Guinness-kirja? Mikä se on? Guinness, ennätyskirja. Ei mulla ennätyskirjaa. Onpa! Kaikki rahat on Likulla soppai, mutta ei se ole. Älkää välittäkö äänestä. Ei. Ne on tuohei. Ja puukutetaan kaikki maailman zombit. Ei puukuteta. Vähän rahaa tulee. Mut kyllä sitä massia riittää. Kunhan se boksi on katva. Mut tosi kovaa. Joo, täällä tänään viide. Tai on nyt. Ja pelataan tänään Black Opsia. Täällä on Liku ja Emil. Mä voin puhua ne sanat. Nyt Liku menee tonne, minne olikaan. Hei, älkää välittäkö, koska Likun ääni ei kuulu tähän, kun sen piti puhua, mutta mä nyt puhun. Mä olen jalka. Älkää sit välittää, kun toi etsikö. Toi oli Likun serkku. Anteeksi, mua vaan jännittää, niin sen takia tää näyttää heiluu. Eikö haittaisi minulla kaupasta? Hiljaa. Mitä on parasta? Älkää välittää, kun Missä on Emille? Että me kuvataan vielä. Mä tiedän. Emil. Ei pelata, koska Elinahan olisi ollut katsoa lovemmillaan. Eikä siis pelataan niin kauan, että ne ei voi katsoa sitä. Soli, Noitte se mun serkku ei soeri. Tää on mun ja... Mä teen Citronin sen jälkeen yhteisen video. sorry. Kattokaa. Tikku osaa hyvin pelata. Jätti. Jätti tuli. Tää taisi ehkä olla tässä. Kohta video ehkä loppuu. Mulla on vaan selvitään. Kattokaa kun jätti ahtaa Likkuu. Sit ottaa pummi. Ei kannata olla 100 roundilla ja ottaa pummi. Sit vähentyy rahat. Mutta älkää välittäkö mistään niistä, koska täällä on muitakin. Niin. Ja me kuvataan keskellä pimeätä. Niin. Joku ehkä pystyy siihen verkkoon. Niitä, katsokaa, tuossa on. Haamu. My name is Emil. My name is Kappa. Hello, se on Emil. Älkää välittää, kun Riku on downis.
joku tulee pian sen revaamaan. Tai sitten oli tässä. Kännykäs se näyttää vähän